Ja siellä on valitettavasti Kimi radan varressa. Nyt toivottavasti ei ainakaan onneksi näy tuota pahaenteistä savua. Ja Kimi kaartaa sinne radan sivuun. Ja näin McLaren pysähtyy. Ikävästi vaan tulee mieleen vuoden takaiset tapahtumat perjantain vapaissa harjoituksessa. Silloin McLaren Mercedeksen moottori hajosi ja Kimi sai 10 lähtöruudun rangaistuksen vaihdettuaan konetta. Nousi silloin kisassa hienosti kuitenkin kakkoseksi Fernando Alonso.